No niin. Se on tarpeeksi hyvä. Ei meni vähän ylitse vittu. Noni! Mitä meillä on? Katso melkein. Se on hyvä. Kerran vielä heitä tällä. Ei käy. No, nyt on tarpeeksi lähellä. Nice. Kato, nyt tää meni sun piikkiin. Oho! Nice. Se oli hyppystä, älä sä siitä huoli, se oli hyppystä. Missä oot? Siinä. Anna bännit, vaan bännät toi. Anna bännit. Mä bännään. Hei, se oli hyppystä vittu, en mä sillä voi mitään. Mä bännään. Vittus viho, siinä ei tarvi muuta hyppää pehtaa. Mä oon paljon ohi. Mä kuulin. Mä pelästyin, kun sulla oli autohauli. Se on vitusti tehokkaampi kuin tää. Vittu, mitä sä tönit mua vittu? Sä nyt mua! Vittu, sä aloitit. Sä oot. Vittu, miksi sä oot kaukan musta? Äijä töni mua, en mä halua olla lähellä. Vittu. Mitä vittua? Mitä? Mitä vittu? Outsideissa on. Top of silo. Maybe secret. Ja secret one. No, siellä on koko tiimi. Joo vittu siihen ei osu, mut mulle ne antaa liuvuus ykkösen. Aha, osu se näköjään. Ikinä kuullut noin. Noski. Oi, mä sanoin. Miksi sä Mä oon vittu ampunut? profeetta. Mä oon vittu profeetta. What? Mitä tapahtui? Miksi se kuoli? Kun mä katsoin sitä peliä ja mä sanoin, että hyvin vittu tän ottaa paskaa. Eihän tätä voi pelata. Se on kyllä, se on hyvin tehty se silleen se peli, että siinä on ihan vitu huonot grafiikat. Toi on kyllä, se on vitu hyvin tehty. Myyntipuhe. Se on siis niinku silleen, jos kuuntelet loppuun. Toi on Se kyllä peli vitu hyvä. on tehnyt se ihan vitu hyvin, koska siinä on paskat grafiikat, sen teki Vierasitko sä vähän aikaa sitten? Pari sekkaa sitten. Sama! Eikin päästä vieläkään samaan aikaan, mitä vittu se meinaa? Jätä ensi kerralla kuolematta. Ehkä me kaikki eletään. Toi on vittu yliarvostettua paskaa. Voitais kokeilla yksi kerta. Yksi ainoa kerta. Kun mä elän vieläkin. Just näin. Ihan samaa mieltä. Shut the fuck up. I'm sorry. Voi vittu. Ja nyt ei näy kenenkään kuin suunna. Mulla ainakaan. Miksei mulla näkynyt äsken? Mitä tää... Joku vessassa, niin ne on pyyhkinyt meidän pyyhkäisiin.
Tai siis obviously ne on meidän, mutta Ainakin Eikö ihan omaa pyyhkiä sen? Joo. Mä kuljetan aina mukana, niin käsipyykät tuolla takataskus vittu. Ihan vaan nyt mä olen, että jos menee kylään, niin on oma pien mukana. Ja ois varmaan Mitä? Bro is not the thinker, vittu. Mikä? Mä saan vittu pohtii siellä. Mä vaan toivon, että tästä tulee tarpeeksi pojaa, että mä saan vittu vittu taso-upia. Level-upia. Voi vaihtaa akkoa. Sitten me voidaan mennä uudestaan. Voidaan kustaa ison kädellä. Näkyt ihan paskaksi. Piikkot ihan paskaksi. Pidistä yksi. Aal. Häkkäri. Auttakaa saatana, se tulee! Eikä tuo. Niinku mä tuun sun sisään ihan just vittu. Vittu kun se on valoisia, mä oon vittu. Ei vittu. Mene kotias! Ei vittu! Minä, mitä? Mä bännään. I'm gonna ban you, jo! Ihan vittu. Oot sä ennen kuullut Sergoa? Tää on kiimainen Sergo. Se on vitun paha, ai välillä. Ostaa nyt ne naatit vittu, nyt tässä on joku taku vittu, me ei oo ennen tehtykin tämmöstä. Tää on anaalipano. Tää on kyllä vittu anaalipano. Anaalipano on saleissa vittu, että tullaan tuolta vittun UGstä. Mikä pano tää on vittu? Vittu kun... Tää ei oo hyvä pano. Tai saattaa se olla sittenkin. Näköjään vittu, mä en nähnyt mitään vittu, mä otin 3 tappoa vittu! Mä en nähnyt mitään legit vittu, mä en nähnyt Vittu yhtään mitkä mitään. naatit saatana. Jep, vittu tappoa. Hei kato mun statsit! Kato mun statsit! 10. Mitä on 10 plus 10 plus 10? Mikä mun heidoprossa on? 30. Woho! Vittu skämmäri vittu. Woho! Kaveri on joku skämmäri vittu. Onko näin? No ei vittu saa olla Kannattaa luottaa päivä mora. vittu. Ammu se. Älä vittu lyy. Se ampui sua! Tää tuli oikeuden nyrkki. Ei vittu ampu luodilla vittu. Nyrkki se oli. Vittu tää ei oo luo. Vittu klokki ampuu isoin kutein. Sä tiedät bro. Mikä vittu savu? Ei se ollut savu. Vittu, se kyllä haareutti ihan huolella. Se haareutti ihan huolella. Missi harjautti jo. Se haareutti ihan vittu huolella. Ei tuu ketään. Ei tuu ketään. Ei tuu Sergo. Tsekata Prefira. Laita silmät kiinni. Okei, sori. Nice. Oliko se kuin helppo tappaa? Ois ollut ilmanen. Mä rupesin sit vasta ampua kun mä kuulin, mutta ehkä mä osunut siihen kerran. On tunnu, ammut ihan vituille. Miten sä ammut noin vituilleen? Kyllä kattoo sun vitukauve ja sit sä ammut ohi. En mä nähnyt mitään!
Kaksaa vitun rampilla. Блять, розовый нихуя не делает, ему легче кикнуть. Oho. Koodaaks tää? Ei kun sä oot sää. No anna nyt vaan vittu. Последний на обмоту. Koodaaks tää? Ei kun sä oot sinä! Sulle sanotaan, että vittu tää on vaan paskaa ampuu. Se on minä! Mitä? Vittu tää on paska tää on vaan koodaa. Se on mä. Vittu mikä kuuluu. Haloo! Ketä siellä soittelee? Tumo sekaisin seinäkello. On hiljaa välillä. Tekee Sanna Marinin biisi. Sekaisin ku seinäkello. Eikö se ollut Sanna Marin, ketä se laulaa? Jouho. Ei Ja se... Gugu Gaga. Ota tämmöttä. Sait jo. Kumpi? Et saanut mitään. Sait jo, sillä on pelkkä valo vittu. Sait jo. Iso. Sillä on pelkkä valo. Sait jo. Ihan ilmaisia tappoi vittu. Pikkaa se. Wow, mikä flikki! What? Näit sä ton vittu? Joo. Jee. Wuhuu. Mitä toi kanava slaidaa Just tossa? ja just 4 vastaan 5. Kato toi kanava slaidaa tossa. Mitä vittua se tekee? Katso se slaidaa. Kato. Siellä on vittu slaidaa menemään. Kato. Siellä se vetelee. Vittu vammonen kana. Mä tarvii kysellä vittu. Siis eikö se on niinku Pokemon, että se sanoo Narsu! Vittu, mietitkö kaikki on semmosia? Vittu kehitysvammaisia. Hyppälää joku pupu, vittu. Pupu! Se sanot vaan Jericho! Mähän sano. Niinhän se menee siis. Siis näkisitpä Jericho, kun se on kaupas, vittu. Myyjä kysyi, saisko olla muuta. Jericho, vittu! Hami sanoo, Sanomo rehtoriksi. Sillä se sanoo. Kuoltiin. Jericho leikkis vitsiä. Ja toinen suu oli peukalas. Ja... Sale! Vittu, että oli toinen suoli peukalos. toinen suu perse. Marketin ovel. Herran jumala! Mä pelattu vaan älä vittu puskata! Mä annan paperi. Tää Office on oikeesti... Mä oon tykännyt pelaa sitä Officea. CSGO's mä en niin paljon tykännyt. Jep, siinä oli vittu pieni muoto. Oho! Oho! Meilläkin on yksi. Longi. Ei.